Tervehdys hyvät katsojat. Tänään meillä on vieraana Miikka J. Norvanto, joka on elokuvatuottaja ja levittäjä. Tervetuloa. Kiitos paljon. Kuka olet ja mistä olet kotoisin? No, tämmöinen Kainuusta tullut Sotkamossa asuva elokuvatuottaja, tosiaan nykyään Miikka J. Norvannoksi tituleerataan ja sanotaan, että tämmöinen hassun hatun omaava mies, eli lähtenyt sieltä pikkupojasta liikkeelle elokuvien harrastamisen parista ja sieltä se sitten on loppujen lopuksi tästä intohimosta kasvanut tämmöinen ammatti ja elämäntapa. Kerro vähän, miksi on juuri tuo J. siinä nimessä ja tuo hattu on sinun päässäsi miltei aina. Onko siellä joku symboliarvo vai muuten vaan pidät hatuista? No aluksi tämä J, eli jossain vaiheessa elämää huomasin, että minulle on annettu kaunis toinen nimi, Johannes, ja sitä ei koskaan tule käytettyä missään elämässä normaalisti, niin sitten siitä tuli ehkä ajatus, että Miika J, että ottaisi sen tällä tavalla mukaan, ja kyllähän sitä nopeasti tuli vähän semmoinen ehkä vitsinkin kautta, mutta sitten siitä tuli ihan käyttöön, eli kyllä se ehkä tämmöiseksi taiteilijanimeksi sitten samalla lähti korostamaan. Ja tuo hatun tarina on sellainen, että hattuja on käyttänyt elämäni erilaisia. Ja kun menin naimisiin, niin appiukko hommasi tämän lakiin oikeastaan vitsiksi. Mutta se ei ymmärtänytkään, että tämä oli oikeastaan juuri se, tämä minun oma persoonaani sitten. Ja sieltä se on sitten juurtunut päähän. Ja kyllähän siinä on sitten sillä tavalla käynyt, että kun maailmalla liikkuu mies hassussa hatussa ja vähän erikoisen näköinen, niin kyllä se jää mieleen, että kyllä siitä on tullut semmoinen myös tämmöinen brändi aika lailla, että kyllä pystyn olla aika rehellisesti sitä, mitä olet, että mies hassussa hatussa. Vähän niin kuin Indiana Jones muistetaan hatusta. Kyllä, juuri näin. Joo, se on tosi hyvä, että jos ajattelee, ei jos niin kuin tuota hattua eikä käyttäisi nimessä, niin kun on niin paljon ihmisiä näin, niin se ei niin jäisi mieleen sitten, että joo, ja kyllä, että monesti kun Cannesissa tai ollaan siellä, näkee tuhansia ihmisiä päivässä ja sitten muistaa sen miehen, että tuolla on se hattupää ja ei tarvitse nimeäkään muista, mutta voi muistaa, että me juteltiin viimeksikin, niin sitten on aina helppo jatkaa keskusteluita. Tuo on fiksu veto. Kyllä. No kerro, miten susta tuli elokuvatuottaja? Olet toki tehnyt paljon muutakin elokuvan alalla, mutta se ei ole varmaan ihan helppoa, että minusta tulee nyt tuottaja vai mitkä oli ne askeleet siihen? Lähtökohtahan oli siinä, että halusin näytellä elokuvissa. Eli näytteleminen ja esiintyminen esilläolo oli semmoinen intohimo, että varmaan sieltä jostain lapsuudesta se on jo lähtenyt liikkeelle, että tykkäsi tehdä kaikenlaisia näytellen ja esiintyen ja puhuen. Ja sitten sen koin intohimoksi, mutta sitten, että miten pääset näyttelemään, niin, ja varsinkin tämmöisessä elokuvamuodossa, niin se vaatii oman matkansa, eli käytännössä sitten piti lähteä itse ohjaamaan, käsikirjoittamaan sitä tekstiä, mitä voisi tehdä. Ja sitten, että siitä voitaisiin tulla elokuva, niin pitää lähteä itse tuottamaan se elokuva. Eli sitten kun lähtee tällä tavalla ajattelemaan, että yhden elokuvan saa tehtyä, niin se tuottaminen kestää 2–3 vuotta. Ohjaaminen kestää siitä muutaman kuukauden ja se näyttelyjen kestää sitten muutaman viikon ja kuukauden. Ja tätä kun tekee tarpeeksi pitkään tätä sykliä, niin sinusta tulee parempi tuottaja kuin näyttelijä. eli sitten sitä, mitä tekee eniten ja käyttää se kaiken energiaa sen tekemisen ajassa, niin se alkaa sitten viemään sitä voimaa. Että kyllä yhä koen intohimoa näyttelemiseen ja ohjaamiseen, mutta sitten ehkä näin voi sanoa, että lahjani olivat ehkä paremmin sitten tällä tuottamisen puolella kuin näissä muilla osa-alueilla. Okei. Joo, sitähän se on, jos on intohimoa johonkin asiaan ja lähtee vaan tekemään, niin siitähän sitä oppii ja tulee kokemusta sitten. Kyllä, että tietysti kun on tuottajana, niin voi olla myös rehellinen itselleen, että huomaa sitten ne omat heikkoudet ja vahvuudet ja nimenomaan alkaa sitä kanavoimaan sitten. Että ei silti tarvitse intohimoista luopua, mutta tietää, että nytkin näyttelen paljon pikkusivurooleja tai esinnyn ja teen juttuja, mutta tiedän sen oman paikkani sitten. Että ja vieläkin ohjataan, että teen aika paljon lyhyitä elokuvia ja myös pitkiä tässä aina välillä, mutta ne on sitten aina semmoisia intohimoprojekteja. 2001 Barbaarit menneisyydestä. Se oli, oliko se ensimmäinen elokuva? Kyllä. Mikä, kerro vähän siitä, minkälainen projekti se oli. Se oli nimenomaan, että tämmöiset pikkupojat Kainuusta suunnitteli isoja ja että nyt lähdetään tekemään ison levitykseen ensimmäistä barbaarielokuvaa. Ja kaksi lukiolaispoikaa lähti keräämään rahoitusta ja ihmisiä ympärille ja meitä oli semmoista yli 50 nuoren joukko sitten, jotka sitä lähti tekemään ja sitä kuvattiin yli 30 kuvauspäivää. Sitä varten sitten saatiin sponsoreita ja kaikkia mukaan, että saatiin hommattua siihen sitten kalustoa ja tehtiin sitä niillä vajavaisilla osaamisilla vimosen päälle. Ja
semmoinen pari vuotta kestänyt projekti sitten kulminoitui siihen, että lopuksi otettiin isot pankkilainat, että saatiin ne elokuvat sitten vielä valmistettua ja saatiin se sitten elokuvateatterin levitykseen ja se kiersi vuoden ajan sitten tämmöisissä eri tapahtumissa eri elokuvateattereissa eri puolilla Suomea keräten reilut 2000 katsojaa. Ja sitten sillä piti valloittaa aluksi maailma, että sillä lähdetään Amerikkaa kaikkialle, mutta ehkä tämmöiset rakkaat lähipiiri-ihmiset sanovat, että ehkä se laadullisesti ei ollut niin hyvä, että se oli sisällöllisesti ja projektina erinomainen, että se oli tämmöinen ensimmäisiä amatööri- ja harrastelijatuotantoja, jotka pääsi laajaan levitykseen. Että siitä se vähän niin kuin lähtölaukaus tuli, mutta kyllähän se tämmöinen amatöörielokuva sitten vähän niin kuin kaikilla tavalla oli, mutta sitten se pakotti oikeastaan semmoinen käymään tämmöisen elokuva-alan oppikoulun läpi sen tekemisen kautta ja sitten kun isot pankkilainat tuli sen jälkeen päällä, niin piti alkaa sitten tehdä tätä myös oikeasti työkseen, että saa ne hoidettua alta pois. Niin, ja jostahan se on aloitettava, että eihän sä voi tehdä heti sen viimeisen päälle hienoa elokuvaa, kun paitsi vuonna 2009, mitä meistä tuli, on myös tämmöinen indie-leffa, mutta se voitti tosi paljon palkintoja ja oli mulla filminurkassakin niin kuin arvostelussa. Kerro vähän siitä, sehän oli, itse asiassa se oli tosi hyvä elokuva jo. Kyllä, tässä oikeastaan onkin hauska tarina, että olet itse yrittänyt tehdä kaikkesi ja käynyt sen oman polkusi ja jollain tavalla päässyt siinä maaliin. Ja sitten tulee toinen Miika-niminen mies, joka tekee sen kaiken paremmin. Kyllähän se oli vähän niin kuin semmoinen hetken kipuilu ja vähän niin kuin semmoinen oman ylpeyden nieleskely, että miten toimia sellaisessa tilanteessa. Mutta se tilanne meni sillä tavalla, että Miika oli tehnyt niin sanotusti kaiken oikein. Hänellä oli elokuva valmiina, mutta häneltä puuttui se viimeinen, että miten se saadaan ihmisten ilmoille, miten se saadaan levitykseen ja sitten se oli oikeastaan semmoinen kasvupaikka itsellekin, että haluatko auttaa nyt kaveria vai nauraa, että huh, onneksi et päässyt sinne, että et ohittanut minua. Eli tämmöinen, se oli enemmän semmoinen tietynlainen valinnan paikka siinä, että kuinka mä haluan toimia, mikä mun arvomaailma on. Ja silloin mä oikeastaan aloin vähitellen ensimmäisen kerran ymmärtämään, että mikä on oikeasti menestyksen salaisuus. Voidaan palata myöhemmin siihen, mä tiedän menestyksen salaisuuden nyt. Okei, mutta joo. Mutta siinä se vähän niin kuin sen projektin kautta lähti liikkeelle sillä tavalla, että mä halusin aidosti vilpittömästi auttaa häntä, koska näin hänen tuskan pystyin kokemaan empatiaa häntä kohtaan. Ja sitten mä olin toiminut pitkään elokuvateatterimaailmassa, niin tiesin, että mitä hänen pitäisi tehdä, että se saataisiin oikealla tavalla esille ja mitä pitäisi kaikki nämä eri välivaiheet tehdä. Ja sanoin, että hoidetaan se elokuvateattereihin. Ja sen jälkeen me lähdettiin sitten yhdessä viemään sitä eteenpäin ja siitä tämä menestystarina sitten lähti liikkeelle. Ja oikeastaan se käynnisti samalla tavalla sitten tämän meidän levitystoiminnon, että mitä meistä tuli, veti tosi hyvin teattereissa ja siitä tuli semmoinen ilmiö. Se oli kuitenkin yhdellä kopiolla vaan fyysisesti liikkui, niin tarkoitti sitä, että sillä ei hirveästi ollut mahdollisuutta sitä enempääkään sitten kerätä sitä katsojakuntaa. Siihen aikaan ei vielä tätä digimaailmaa ollut, mutta se kuitenkin käynnisti myös tänne, että kaikki muutkin elokuvan tekijät, jotka oli vähän tällaisia väliinputoajia, alkoivat ottaa minun yhteyttä ja kysyä, että no miten heidän elokuvansa voisi sitten päästä valkokankaille. Ja siitä oikeastaan sitten tämä Black Lion Pictures'in levitystoiminta käynnistyi. Mun äiti ja isi on köyhiä. Ne sanoo, että se johtuu jostain lamasta tai jotain. Opettajien silmät ei näy kaikkea. Pojat, mitä on sanottu lumipallojen heittelystä? Ja mä en saisi opettajana sanoa näin, mutta se, minkä sä teit tunnilla, oli periaatteessa ihan oikein. Siinä on siellä ja mie aikuisena. Kuka toi kolmas? Mun te tullut perun nätti nainen tästä Erikasta. Kyllä, oon huomannut. Kaunistuu päivä päivän. Hei, kuka? Kuuveli. Suomi on pieni maa, niin sehän ei ole niin kuin keneltäkään pois, jos joku elokuva menestyy. Sehän vaan niin kuin lisää sitä mielenkiintoa, että ihmiset rupeaa enemmän käymään. Että siinä ei niin kuin se ehkä ei kannata ajatella niin, että se on jonkun kilpailu, vaikka tietysti helposti tulee semmoinen, hei, mun ja sun elokuva. Mutta mitä kriteereitä sulla on, jos joku nyt haluaa, jonkun on elokuva takataskussa ja sä haluat, että sä levittäisit sen, niin millä perusteella saatat vastaa sen? No kyllähän itsellä tietysti on rakkaudesta lajiin aika paljon siellä, että yritän katsoa tekijöiden taustaa ja sitä, totta kai sitä teosta itsessään ja yrittää löytää siitä sen näköalan tai näkökulman, että pystytäänkö sitä millä tavalla ja mihin kanaviin laittaa eteenpäin. Että kyllähän tämä maailma on nyt muuttunut huikeasti tässä vuosien aikana, että ennen elokuvat, jotkut kriteerit, millä se oltaisiin laitettu levitykseen, oli paljon ehkä sanotaan, että aita oli matalampi, mutta nyt se on aika lailla korkea se rima siihen, että nyt joudutaan
niin paljon enemmän pohtimaan sitä, että löytyykö sille katsojia ja millä tavalla löytyy katsojia, ja tuo on niin pirstaloitunut tuo kenttä, että nyt se on mennyt hyvin vaikeaksi. Että kyllähän yritetään ehkä lähteä sitten siitä näkökulmasta, että mikä olisi sen yleisö, olisiko sille yleisöä, ja sitten, että elokuvan arvot itsessään, että tuoko se kenttään jotain sellaista nimenomaan valkokangaselämyksen kautta ja muuta, niin nämä on niitä kysymyksiä, joita joudutaan entistä enemmän puntaroimaan tai löytämään se kulma, että se oikeasti sitten palvelisi elokuvayleisöä nimenomaan myös tässä teatterikentässä. Että vastaus kysymykseen, ne on niin teoskohtaisia asioita, että ei pysty etukäteen sanomaan, että monesti, että onko tietty ajankohtaisuus, tietty aihe, tietty kulma, mistä löydetään sitten se kiinnostus myös se yleisön kautta. Niin, ja yleensä se on, jos tarina kantaa, niin sitten se koko elokuvakin kantaa eteenpäin. Että. Niin kyllä, siis loppujen lopuksi tietysti tämä maailma on semmoinen, että hyvät elokuvat ei välttämättä saa kuitenkaan katsojia, että, mutta se, että sitten itse voi olla ylpeä, että kuitenkin hyvä elokuva on päässyt kankaalle. Eli täällä muistaakseni 2 vuotta sitten tämmöinen kuin Ternet Ninja oli yksi lempielokuvia, niin jota sai olla mukana levittämässä. Että se oli monella tavalla hyvin erikoinen ja onnistunut ja vaikuttava elokuva, ja se ei kovin paljon katsoja sitten kerännyt, mutta silti oli ylpeä, että sai olla siinä mukana. Godmorgen, alle sammen. Hej, Lasse. Sune, gider du ikke godt gå ud? Desværre. Det er nu. 2014 oli Autolla Nepaliin, mikä oli Autolla Nepaliin unelmien elokuva, sai 2015 sitten Jussi-palkinnon yleisöäänestyksen, niin se oli hyvin mielenkiintoinen dokumenttiprojekti. Kerro vähän siitä, semmoinen aika hulvaton idea, että lähdetään Autolla Nepaliin. Kyllä siinä oli taas tämmöistä tiettyä rakkaudesta lajia heittäydytty ja oltiin oikeiden asioiden äärellä, ja siinä tekijät otti kuitenkin onneksi hyvissä ajoin yhteyttä, että yhdessä sitten lähdettiin rakentamaan sitä heidän elokuvansa ja sen ajatuksen pohjalta sitten semmoista kokonaisuutta, että se saataisiin myös teatteriympäristö oikealla tavalla. Että, mutta kyllä siinä iso kunnia menee elokuvan tekijöille, että siinä näkyy se intohimo, panostaminen ja se yhdessä tekemisen kulttuuri, että kuinka paljon oltiin valmiita näkee vaivaa siihen ekstratyöhön ja siihen esilläoloon ja sen tiettyyn markkinointi- ja viestintätyöhön. Että kyllä se aika lailla semmoista isoa tiimityötä oli, että se elokuva sitten lopulta pääsi niihinkin lukuihin, että sehän keräsi yli 17 000 katsojia sitten teattereissa. Ja nimenomaan sitten mielensä pahoittaja tuli samana vuonna ja silti voitettiin sitten tämä yleisösuosikkopalkinto Jussi Kallassa, niin kyllähän se monella tavalla oli semmoinen huikea tarina, että tämmöinen ryysistä rikkauksiin tarina tyyppinen, eli tämmöinen Rocky Balboa tyyppinen, että indie-elokuva vielä dokumenttipuolelta ja pääsee sitten vähän niin kuin näin huikeisiin kokonaisuuksiin, niin kyllä se monella tavalla oli myös tämmöinen merkittävä tekijä tässä meidänkin levitystoiminnassa, että pystyttiin myös näyttämään, että erilaiset sisällöt ja tämmöinen tietty rohkeus voi myös auttaa elokuvateattereita siellä lippuluukuilla. Kyllä, se oli mun mielestä hyvä elokuva. Mä olin silloin Jussi Kaalassa ja uskoin kyllä siihen elokuvaan, että tässä on, se ei ollut ihan tavanomainen. Tuommoiset nuoret pisti, ne kuitenkin ne pojat pisti itsensä likoon siinä, että ne siinä avasi omia tuntemuksia, että ei ollut mitenkään näytelty sillä tavalla ammattinäyttelijöiden toimesta. Mä uskon, että yksi se elokuvan vahvuus on se aitous ja se rohkeus ja sitten se, että tietysti ei yritetä dramatisoida väärällä tavalla, että ne pienet asiat, ne pienet heikkouden hetket onkin niitä elokuvan isointa draamaa, ja se on hyvin samastuttava sitten. Eli toisaalta näyttää sen tietyn, että meillä on tietyt ajatukset, tietyt lähtöajatukset, ja sitten huomataankin, että kuinka pienet asiat ja voikin nostaa aika isoiksi. Eli, ja kuitenkin, että se tarina, että miten se menee maaliin ja kuinka isoja asioita se pienten ihmisten pieni matka voikin tehdä isossa kentässä, niin kyllähän se on tämmöinen unelmien toteutuminen siinä niin aika lailla keskiössä. Yleensä ihminen mieltää riskiksi sen, että lähdetään semmoiseen tuntemattomalle maaperälle heilumaan, semmoiseen, missä ei ole aikaisemmin itse ehkä ollut ja mitä ei ole tehnyt. Mutta se on ainut ja paras tapa tehdä jotain uutta ja uudistavaa ja hienoa juttua. Mun nimi on Juha ja mun unelmana on ajaa autolla Nepaliin hyvän asian puolesta. 2017, mennään muutama vuosi eteenpäin, niin Rendell ilmestyi ja se pääsi 30 maahan 650 valkokankaalle latinalaisessa Amerikassa.
kerro tästä näin. Tämä on aika väkivaltainen elokuva, vähän erityyppinen kuin Rende. Rendellä on erityyppinen kuin Autolla Nepaliin todellakin. Joo, Rendellä oli tämmöinen supersankarielokuva, joka tehtiin suoraan tämmöiseen lajityyppiin Punisher Dread-elokuvat. Eli siinä lähdetään hakemaan sitä nimenomaan korkeampaa ikärajaa ja se selvästi on tämmöistä synkkää Batman-tyyppiä. Ja siinä oli tämä elokuvaohjaaja Jesse Hae, joka oli sitä lähtenyt suunnittelemaan, niin hänellä oli vähän kuin samanlainen ajatelma, että hänellä on hyvä idea ja hyvä konsepti, mutta ei ollut oikein väyliä, että miten se viedä eteenpäin. Ja sitten meidän tiet kohtasi Cannesissa ja huomattiin, että meillä on jaeta aika lailla sitä samaa ajatusmaailmaa ja unelmaa ja päästiin sitten mukaan siihen käsikirjoitus- ja tekoprosessiin. Eli sovittiin, että tehdään se yhdessä sillä tavalla, että hänen visiot ja nämä ajatukset ja sitten tämä meidän tapa tehdä otettaisiin jo alussa saakka mukaan, että lähdetään tekemään sitä kansainvälisille markkinoille. Ja tämä kaikki huomioitiin jo sitten tämän elokuvasta alusta saakka, niin se mahdollisti sitten sen, että tämä tietynlainen unelma matka lähti sitten toteutumaan. Ja sitten tähdet oli sillä tavalla kaikki oikeilla paikoillaan, että elokuva sitten löi läpi ja löysi sen yleisön kansainvälisesti, että oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Että ajoituksestahan nämä monesti on kyse ja nythän sen taru sitten jatkuu, eli Rendellä 2 on nyt kuvattu ja se nyt jälkituotantovaiheessa. Eli sekin lähtee sitten maailmalle levitykseen tässä, kunhan tämä korona sallii. Suomesta piti mennä Cannesiin, että tapas suomalaiset toisensa. Kyllä se juuri, tämä on ollut aika lailla vitsi, että monet suomalaiset tuntuu, että ne on niin omissa poteroissa ja sitten tämmöinen Cannes, kun ei pääse fyysisesti pois seuraavaan kokoukseen samalla tavalla, niin sitten on enemmän aikaa viettää yhdessä ja vaihtaa ajatuksia ja monesti siellä sovitaankin sitten tapaamisia sitten, että kun on päästy kuvauksista tai muulta kiireitä siellä, niin se on aika mielenkiintoista, että monesti, ja suomalaiset on ehkä vähän sen verran ujoja kanssa, että meillä on helpompi jutella toisten suomalaisten kuin sitten muiden ulkomaisten kanssa siellä. Niin, totta. Ja se elokuvan tekeminenhän on kuitenkin semmoista yhteyksien luomista ja varmaan on hyvä, että on tämmöisiä kanneseita ja muita elokuvafestareita, että siellähän ne elokuvan tekijät sitten tapaavat. Kyllä, ja juuri näin, ja mikä tärkeintä, niin se on tämmöistä tiedonvaihtamista, eli verkostoitumista, tiedonvaihtamista, oikeiden ihmisten löytämistä. Eli siellä itse asiassa tämä seuraava elokuva, jota ollaan nyt tekemässä, Marko Mäkilaakso tavattiin, ja hän antoi meille paljon käytännön neuvoja levitysyhtiöitä ja levitystä ja myyntiagentuureja ajatellen, ja hänellä oli niin paljon kokemusta, että hän toimi jossain vaiheessa meille todella isona apuna, kun vietiin projektia eteenpäin, ja nyt me ollaan tilanteessa, että saadaan hänen kanssa tehdä yhteistä elokuvaa. Saatko siitä kertoa sen enempää sitten vielä? Joo, kyllä. Eli tosiaan tämmöinen The Creeps, tämmöinen toiminnallinen kauhukomedia 80-luvun henkeen, joka yhdistää Gremlinsia, Highlanderia ja Amerikan paita yhteen. Että tämmöinen hulvaton screwball-tyyppinen komediaseikkailu on tulossa, jossa sitten on kansainvälisiä tähtiä mukana. Että nyt on juuri varmistunut, että tämmöisessä merkittävässä roolissa on Christopher Lambert, juuri Highlander-tähti, joka oli meille myös monella tavalla unelmien täyttymys. Että elokuva kirjoitettiin jo alkuvaiheessa siten, että hän on keskeisessä roolissa tässä elokuvassa ja selkeä aletaan käymään läpi, että miten hänen aikatauluunsa ja elämänsä ja miten hän suhtautuu käsikirjoitukseen. Ja, niin kyllä ollaan hyvin kiitollisessa tilanteessa, että nyt saadaan sitä elokuvan kuvauksia aloittaa. Joo, ja siitä päästäänkin tuonne Kainuuseen. Olet lanseerannut käsitettä, että Kainuu on Suomen Hollywood. Kerro vähän sitä. Me voidaan tässä myös katsoa pätkiä sieltä. Se on aika hienoa kuvaa teidän studiolta ja lisää on tulossa rakenteella. Kerro vähän näistä projekteista. Joo, tämmöinen Kajavuud, Kainuu Suomen Hollywood-termiä lähdettiin lanseeraamaan tosiaan silloin, kun Rendellä jo tehtiin. Ja ajatus on siis siinä ollut koko ajan, että luotaisiin tällaista studiomaista toimintamallia, jossa nimenomaan tuotaisiin kansainvälisiä näyttelijöitä ja tekijöitä tänne Kainuuseen. Ja sieltä käsin sitten tehtäisiin nimenomaan kansainvälisen levitykseen elokuvia. Eli toimittaisiin tämmöisenä studiotalona. Ja sitä on pitkäjänteisesti tehty, rakennettu infraa ja me saatiin sitten siihen myös tämmöinen EU:n ELY-keskuksen EAKR-rahaston antama tuki, jolla pystyttiin tekemään isot investoinnit, joka mahdollistaa meille sen omavaraisen toiminnan. Ja
sen kehityshankkeen myötä pystyttiin myös sitten aika paljon varmistamaan sitten tätä tulevaa kehitystä. Nyt meillä oli sitten myös Business Finlandin tukema hanke tämän korona-aikana, että me pystyttiin nimenomaan keskittymään tämän tämmöisen VFX-studion rakentamiseen. Ja nyt viime lokakuussa saatiin vihdoin viime sopimukset, että me saadaan isoja kansainvälisiä tuotantoja. Että ne on nyt sitoutuneet tulemaan sinne ja sen takia pystyttiin laittaa tämä yli 20 miljoonaa maksava Let's Studio-hanke sitten pystyyn. Ja nyt ollaan käytännössä nämä viimeiset rahoitusneuvottelut ja muut käyty läpi. Tontit on jo valittu ja siellä on nekin ostot nyt menossa ja maakairaukset on tehty. Ja nyt toivotaan, että keväällä päästään siis sitten rakennustöihin. Että tällä tavalla aika nopealla aikataululla tämä on mennyt, koska tilanne on siis nyt se, että meillä olisi tulossa jo nyt ihan tämmöistä Marvel-tyyppisiä tuotantoja tänne. Eli nämä samat tekijät, jotka nyt on tässä mukana, niin he tekivät nyt viimeksi esimerkiksi Thor 4:sta. Nyt he ovat tekemässä Star Trekia, nyt he ovat tekemässä Ant-Mania. Niin nyt puhutaan ihan näiden tasosten elokuvien tulemisesta sitten myös Kainuuseen, jos vaan kaikki sopparit ja tämä rakentaminen saadaan ajoissa liikkeelle. No mikä on kriteeri näillä isolla pojilla, jotka tekee elokuvia, niin onko se Suomen turvallisuus vai miten tullaan niin kuin Suomen Kainuuseen, että onhan maailmassa paljon paikkoja? Kyllä se sanotaan, että taas meillä on ollut oikeita ihmisiä oikeissa paikoissa, eli meillä on ollut tämä yhteiskumppani, Trevor Doyle, joka sitten on tuolla Amerikan päässä ollut meillä vuosia tehnyt töitä, niin hän on sitten saanut kontakteja näihin. Eli me tehtiin jo Disneylle ja Netflixille viime kesänä tämmöisiä VFX-projekteja ja sitä kautta niin pystyttiin vahvistamaan sitä yhteistyötä sitten heidän kanssaan ja sieltä tuli se tarve sitten tietoon, että he ovat nyt joka tapauksessa rakentamassa tämän koronan takia uusia studioita, koska Yhdysvalloissa ei pystynyt enää kuvaamaan, niin sen takia se tilanne meni siihen, että he kysyvät meiltä, että mihin nämä studiot rakennettaisiin. Ne on joka tapauksessa Eurooppaan niitä rakentamassa. Ja hän sai sitten lobattua tämän Kainuun nimenomaan tämän turvallisuuden näkökulmasta. Ja myös sitten ne paikalliset lokaatiot, mitä siellä on, että pystytään antamaan myös erilaista kuvausympäristöä myös sen maisemien ja luonnon ja monimuotoisuuden kautta. Ja kyllä siis tämmöistä tiettyä loppaustyötä se on vaatinut, mutta kyllä merkittävänä osana on ollut korona ja sitten, että kuvauksia on jouduttu keskeyttämään niin paljon muualla. Ja huomattu, että sekin on hyvin kallista ja nyt pystyttäisiin luomaan tämmöinen koronakuplatyyppinen ajatelma tänne Kainuuseen, niin se on nimenomaan kiinnostanut hyvin paljon. Eli jotain hyvää koronastakin. No itse asiassa voi sanoa, että tämä meidän Kajavuudi ei olisi näihin sfääreihin päässyt ilman koronaa. Tuli siis iso rahoittaja ja sä saisit niinku ohjata semmoista elokuvaa, niin minkä tyyppinen elokuva se? Olisiko se toimintaa vai draamaa tai jännitystä, kauhua? Minkälaista? Millaisesta tyypistä sä tykkäisit? No varmaan itse, jos itse tekee se oman tyylistä, niin kyllä se on tämmöistä puhdasta viihde-elokuvaa. Eli siinä on sitä toimintaa, komediaa, seikkailua. Että kyllä se on semmoista hyvän tuulista ja hyvän mielen, mutta siinä olisi isoja tunteita. Ja parhaimmillaan katsoja itkee ja nauraa yhdessä elokuvahahmojen kanssa. Että se on se tämmöinen oma unelma-elokuva, minkälaisia haluaa rakentaa. Että nyt itse asiassa aika paljon on viimeisen vuoden ajan tutustunut Bollywood-elokuvien kerrontaa ja huomaa, että miten ne pystyvät olla niin positiivishenkisiä ja niin iloisia ja niin isoja tunteita. Että meillä puuttuu Suomessa, että meillä ollaan jotenkin menty tämmöiseen nihilistiseen ja synkkään ja melankoliseen kerrontaan, niin kaipaa semmoista tiettyä viattomuutta, iloa ja aitoa rakkautta, mikä näkyy sillä kankaalla. Niin sen kaltaisia elokuvia haluaisi tehdä. Aivan, ja mulla on ollut kans kriteerinä se, että kun katsoo elokuvaa, että kun sä uppoudut siihen tarinaan, niin se yhtäkkiä huomaa, että tämä loppukin. Eli se niin kuin vie ihan mennessään se elokuvan tarina, niin se on kans varmaan semmoinen. Kyllä. No, minkä elokuvan sä oot nähnyt suomalaisista elokuvista niin kuin viimeksi, jos ei nyt ota niitä omia tuotantoja, mikä on jäänyt mieleen tässä näin? Joo, no itse asiassa tässä on ollut nyt tätä pitkä aika, kun on näitä suomalaisia pystynyt itse kankalta nauttimaan, että ainakin katsoin tuon Tuukka Temosen Aika, jonka sain, että se on varmaan nyt, minkä Valkokankalta pääsin näkemään. Että Tuukkahan näitä kavereita ja mukavaa, että Tuukkakin on siellä pystynyt rakentamaan elokuvia ja tekemään kovasti töitä siellä myös omista lähtökohdistaan. Aika paljon tämäkin elokuva tehtiin muistaakseni ilman tuotantotukea, että aika lailla samanhenkistä tekoa sielläkin. Joo, mulla olikin Asko Pennanen oli Filminurkan vieraana, joka kertoi siitä äänisuunnittelusta. Niin mitä mieltä olit tästä Aika, jonka sain elokuvasta? Miten se sinun upposi? Tietysti se on, kun saa ne hevosteema ja tämmöinen vammautuminen, niin se ei ole ehkä semmoinen yleinen teema, mitä kerrotaan. Että
Joo, kyllähän Tuukka lähti tämmöiseen rohkean aiheen ja aihepiirin ympärille, ja kyllä sanotaan, että niillä välineillä, mitä on käytössä, niin kyllähän hyvin onnistui, että Tuukka on tosi paljon kehittynyt elokuvan kertojana ja käyttää vahvemmin, että tykkäsin tosi paljon hänen valmentajaelokuvastaan jo, ja tässä mennään toiseen aihepiiriin, että kuten sanottu, se aihepiiri ei ole se vahvin itseä koskettava, mutta silti hän pystyy tekemään kiinnostavan tarinan ja luomaan niitä edellytyksiä, että me halutaan tietää, että mitä tässä tapahtuu ja minkä takia tässä asioita tapahtuu, että mielelläni odotan, että mitä kaikkea Tuukalta tulee jatkossa. Niin, kyllä. Tuossa haastattelun alussa kerroit se, mikä menestyksen salaisuus vai haluatko paljastaa sen? Kyllä. Eli olen oppinut, että menestyksen salaisuus on se, että me ollaan täällä palvelemassa toisiamme. Mitä enemmän ja pyyteettömämmin me pystytään aidosti auttamaan toisia ja palvelemaan toisia ihmisiä, niin se alkaa luomaan semmoista tiettyä hyvän kiertokulkua. Se johtaa sitten siihen, että jos ajatellaan vaikka tilannetta, että joku koet, että tämä ihminen oikeasti auttoi sinua sinun ongelmassa, niin se alkaa johtaa siihen, että ihmistä puhutaan selän takana hyvää. Ja se johtaa sitten semmoiseen, että kaikki alkaa puhua, että onpa se hyvä tyyppi ja onpa se semmoinen, että se teki tällaistakin. Ja mitä enemmän pystyy aidosti ja vilpittömästi toimimaan näin ja vielä ehkä lunastaa ne sanat ja lupaukset ja tällä tavalla toimimaan, niin se on se menestyksen salaisuus. Ihmiset puhuvat hyvää sinusta selän takana ja kaikki haluaa tehdä töitä sinun kanssa ja siitä se lähtee liikkeelle. Mutta siinä on ehkä se pointti, että se on avointa, vilpitöntä eikä se ole taka-ajatuksia. Ja mitä enemmän pystyy omaa elämää ja omaa asennetta mennä tätä kohti ja keskittymään siihen oikeasti palvelemaan ja auttamaan toista ihmistä, niin kaikki menestys lähtee sieltä. Joo, hyvin sanottu. Tuli mieleen heti yksi elokuva, jossa oli, mä en muista sen nimen, oliko se, että laita hyvä kiertämään. Idea oli se, että joku teki hyvää sulle, niin sun piti sitten tehdä vastapalvelukseksi jollekin muulle hyvää, niin kun laittaa se kiertämään, siitä seurasi tosi paljon hyvää, että unohtaa sen negaation sinne jonnekin. Kyllä. Että näin se varmaan toimii ihmisten parissa. Joo, ja enemmän olen huomannut sen, että nimenomaan ihminen on semmoinen, että jos koen saavani jotain pyyteettömästi, niin mulle tulee se olo, että hei, että mä oon jotenkin velkaa jonnekin. Ja sitten nimenomaan, että jos siinä tunteessa ihminen haluaa jakaa sen tunteensa ja auttaa jotain toista, niin silloinhan se paras asia siinä alkaa tapahtumaan. Näin on. Mutta meillä alkaa aika loppumaan ja mä kiitän sua, kun olit täällä vieraana. Kiitoksia oikein paljon, oli mukava käydä. Ja hyvät katsojat, kiitos taas tämänkertaisesta. Meillä oli siis Miikka J. Norvanto vieraana ja ensi kerralla aivan joku muu. Nähdään taas silloin. Moi moi!